Poliisi paikalle! Poliisi paikalle! Poliisi paikalle! Nyt poistaa se! Pois! Poliisi paikalle! Poliisi paikalle! Täällä on nyt tällaista naurettavaa pillejä täällä näin. Täällä on Suomesta paikalle! Poliisi paikalle! Poliisi paikalle! Poliisi paikalle! Poliisi paikalle! Nyt näette mikä on poliisiasenne. Tästä tulee taas tappelu tässä näin. No jos halutaan, niin me kyllä puolustaa itseämme. Mutta tuli sitten, no joo. Elikkä poliisi jätti taas meille tyksi. Tästä huomataan tilanne taas. Elikkä tää vaan pienenee koko ajan tää tila tässä. Elikkä tämähän on meidän aluetta nimenomaan, joka on kaupungilta saatu. No niin, nyt alkaa viimein poliisi sitäkin toimimaan. No niin, hyvä, no niin. Nyt alkaa poliisi sitä toimimaan. No niin, hyvä. Nyt alkaa toimimaan taas virkavalta alkaa toimimaan. Erinomaista. Täällä on erinomaista. No niin, nyt saatiin tilanne hallintaan. Mielenkiintoista Antipalo taitosti porukkaa täällä. Taas lentelee tavaraa selkään. Elikkä tehdään siellä pieni kiinnistelmä, kun tässä moni tullut kysynnän muuta. Niin kuin tää nuori tyttö nyt katselee tässä näin. Mitä tarkoittaa maku?